tehtävistä sä huolehdit koulussa? No mun tehtävän kuvahan on arkiohjaaja, eli se on silleen lyhyesti sanottuna, olen tukena opiskelijoille koulunkäyntiin liittyvissä asioissa, elämänhallinnassa ja arjen hallinnassa ja hyvin monipuolista. Lähinnä oppitunneilla mä en ole juurikaan, että sitten on tämmöistä yhteisöllistä toimintaa, mä järjestän joka toinen viikko hyvinvointikahvia ja on tuutoritoiminnassa apuna ja paljon niin kuin käyn tuolla opiskelijoiden kanssa keskustelua, että miten he viihtyvät koulussa ja miten menee yleisesti arjessa ja elämässä ja tämmöistä. Kyllä tykkään hyvin paljon ja tää on tosi kiva toimipiste tää Muotoilijan katu, kun tässä on myös tullut melkein kaikki Stadin AOn toimipisteet on tullut mulle tutuksi ja liikunkin jonkun verran muissa toimipisteissä myös, niin täällä on tosi kiva olla ja tykkään. Täällä ei ole mitään semmoista opiskelijoiden omaa hengailutilaa, joissakin toimipisteissä on semmosia, että täällä on ripoteltu vähän ympäri koulua noita on bilispöytää ja pingistä ja kaiken näköistä tommoista vastaavaa. Sitten täällä on sohvia, säkkituoleja, hengailunurkkia, missä voi vaikka sitä puhelinta katsoa ja sitten niinku mun mielestä aika viihtyisä kiva koulu. Täällä on hyvin erilaisia nämä kerrokset, että kyllä mä uskon, että täällä jokainen viihtyy ja sitten tauoillahan saa poistua tuohon koulun lähiympäristöön, että käydä kaupassa tai muuta, että täällä tietenkin saa kahvia ostaa ja leipää ja tämmöistä. Mun mielestä ihan viihtyisä koulu. Jokainen päivä on mulla tosi erilainen ja mä en aamulla, kun mä tuun töihin, niin mä en voi oikeastaan edes tietää, että millainen se päivä tulee olemaan. Just jos vertaa niin kuin teidän opiskelijoiden ja opettajien, teillähän on niin kuin lukujärjestyksessä lukee, että mitä päivä sisältää ja ihan mihin aikaan on ruokatauko ja tälleen. Mulla usein ei ole mitään tommoista, vaan se päivä sit siinä tilanteiden mukaan rakentuu ja mä pidän tauot silloin, kun sopivalta tuntuu ja tilanne sallii. Se päivät on tosi erilaisia. Kiva, että olette tässä koulussa ja toivottavasti viihdytte ja on joidenkin kanssa ollut heti siitä ekasta päivästä ja toivottavasti sitten nähdään joskus valmistujaisjuhlassa ja sitten pääsette siitä työelämään, että kaikille onnea opintoihin ja hyvää tulevaa talvea.